Mitä se on? Dime. Riittää, kiitos. Uh-huh. Tämä olikin se kynttiläkulkka oli syksyllä. Ei, oli pimeäisen aikaa. Oliko seuraavana keväänä sitten jo? Oli. Se oli muistaakseni, oliko se? Oli se. Täytyy katsoa naateista. Ollaanhan mekin kerran täällä kans sitten. Ollaan me oikein monta kertaa. Ai jaa. No kerran ainakin. Se oli hyvä, meillä oli kerran töissä, mitkä lienee arpajaiset. Kaksi tikettiä Viikin saareen. Mä en tähän voita kumminkaan. Pistin nimen sinne sitten. Sieltähän tuli kaksi lippua. Sitten ne tuli, mä että joo, tämä täytyy palauttaa nyt. En mä. Me oltiin noin Viikin saareen vissiin menossa. Eiku. Viitasaarelle menossa. Mä näitä viitti ottaa, voit käyttää. Niin. Mervi kehon sitten, ne käy koko kauden. Mä tehän, no kyllä mä ne sitten pidän. Siis saaressa saa olla, mutta laiva ei kuljeta. Tietysti onhan se ymmärrettävä, jos joku pelkää koiraa tai on allerginen. Niin... Tai itse asiassa ei saa mitään eläimiä tuoda. Kissaa, kirahvia. Ei. Se, no ajattelen, näkisi paljon ylempää, kun menisi sen kaulaan. Eikö se ole samanlaista kuin virkkaaminen ja kutominen?